Ei sen tonttupuheen jälkeen sitä on varmaan ihan vaan luonnollista puhua sitten siitä, niin saa voisiko sanoa, isosta ton antusta, eli joulupukista, varmastikin niin joulun tunnetuimmasta hahmosta. No, joidenkin mielestä ehkä Jeesuksen jälkeen, joka ei kyllä varsinaisesti niin yleensä joulujuhlintaa varsinaisesti liity, vaikkakin niin se tavallaan hänestä on lähtenytkin. Mutta se ei ole, se on keskustelu ihan johonkin muualle. Joulupukkihan on syntynyt joskus kauan sitten kaiken näköisistä tarinoista. Sehän on ilmeisesti tosiaan todettua, että oli olemassa Kris Kringle-niminen tämmönen joku puuseppä tai tämmönen mies, joka jätteli lapsille lahjoja joskus kauan sitten. Ja itse asiassa itse muistan, kuinka vanhassa tämmöisessä, jos joku muistaa tämmöiset ihmejuttu, dokumentit, tai eyewitness, ja sen englanniksi pitää ehkä laittaa sitä logo vaikka tuohon noin, joiden alku oli semmoinen tyn. No anyway, niin yleensä niistä kun puhuttiin pohjois- ja etelänavoista, niin todettiin, että olisikohan hän joulupukin tämä taru, tai ainakin ajatus siitä, että joulupukki on menee tällä taivaalla lentävällä tällä reellä, niin lähtenyt siitä, kun olisi yhdistetty nämä tämmöiset eskimo, tai siis no ei pitäisi sanoa eskimokaa nykyään, mutta nämä niin kuin pohjoisen asukkaiden nämä shamaanit, joiden mielet lentävät, tai aina halkin olisi yhdistetty noihin revon on tuliin, ja siitä olisi syntynyt tämä ajatus joulupukista. Ja sitten tietysti tämä iänikunnan keskustelu siitä, tai iänikunnan ei sitä varmasti mitään, tai mitään semmoista ihmeisempää riitelyä ole, mutta varmaan samaan huoneeseen pistäisi joulupukista, kun keskustelemaan suomalainen, ruotsalainen, kenties norjalainenkin, en yhtään tiedä. Vähän niin kuin vanha suomalainen, ruotsalainen vitsi, mutta siis ainakin suomalainen, ruotsalainen ja amerikkalainen, niin siinähän olisi melko onen kiistely siitä, että mistä se joulupukki itse asiassa on peräisin, koska jenkit sanoo, että Pohjoisnavalta, joka jos tapauksessa varmaan joulupukin työpaja saattaisi kohta upota mereen, jos Pohjoisnava sulaa yhtään enempää. Suomalaiset sanoisivat, että Korvatunturilla, ja ruotsalaiset sanoisivat, että niin kuin tuolla Ruotsin Lapissa, en itse asiassa yhtään ole, ettei tiedä missä, mutta oli joulupukin työpaja missä tahansa, niin ainakin Suomessa ja Ruotsissa niin on turismia, että käydään niin kuin sitä joulupukin työpajaa katsomassa, ja no Suomessa on, täälläkin oli, joskus aikanaan yhtään oikeastaan tiedä nykyään onko, mutta Serena saisi sponsori, anteeksi olen herännyt vastikään, mutta niin Espoossa Korpilammella Serenassahan on ainakin oli aikanaan joulupukin niin työpajaa ja tuommoista, mutta ainakin Korvatunturillahan paljon turisteja menee nimenomaan joulupukin perässä. Ja joulupukkikin on kanssa semmoinen hahmo, josta on monenlaisia tulkintoja aina South Park-arkista melkein jälleen kerran Jackie Chan Adventuresiin ja MIB-hinkin asti. Ja noin, ja sitten joskushan niin kuin mun joulupukki kuotaan vähän ehkä maanläheisemmin, tai oikeastaan ehkä Suomessa se joskus nähdään maanläheisemmin, kun joskus joulupukki saattaa, jos joku panostaa oikein tähän joulupukki-presentaatioon, niin joulupukki saattaa tulla ihan oikealla maassa kulkevalla reellä, jota vetää oikea poro. Joskus vissiin on näitä tämmöisiä versioita. En muista yhtään missä olisi nähnyt, mutta muistan vahvasti, että joskus nähnyt joku joulupukki, joka on saapunut helikopterilla, onko se peräti avaruusraketilla, vai meneekö tässä nyt joku interpretation sekaisin, en ole varma. Mutta sitten just on tietysti just tämä perin ajatus siitä, että joulupukki lentää taivaalla, ja siitähän on, voisiko sanoa, vaihtelevia erilaisia versioita, että miten se onnistuu, että joko joulupukilla on taikaa, poroissa on taikaa, porot on kenties robotteja tai vastaan, tai joulupukki itse on robotti, niin kuin vaikka Futuramassa, ja sitten en ole kaikennäköistä vastaavaa. Sitten on myös näitä ihmisiä, jotka taisin tätä äänin lainata jossain muussakin videossa, mutta että on ihmisiä ainakin Suomessa, jotka tienaa sillä, että he näyttää joulupukilta, että heillä on niinku oikea joulupukin parta, ettei käy silleen, että joku lapsi vetää sen siitä parrasta ja sitten paljastuukin, että oho, katoppas, se ei olekaan mikään hän oikea pukki. Itsellään ihan tosiaan niin kuin varmaan ensimmäiset
Niin no sen ajan kun joulupukki uskoi semmoista ensimmäistä 10 vuotta, niin joulupukki oli minä altis. Ja sitten oli semmoinen, että hän ei ollut pukeutunut kyllä punaisiin, vaan enemmäkseen ruskeaan. Ja niin hyvin vanha ja hitaollinen hän kyllä oli, tuli kepin kanssa hakuma harassa. Ja oli vähän vihainen ja ehkä vähän väkivaltainenkin ainakin joitakin ihmisiä kohtaan, koska ainakaan mun tädis, sitä niin hän ei koskaan tykännyt, jos jotain syystä, ja kun myöhemmin selvisi, että sitten kun mulle selvisi, että joulupukki ei ole oikea, ja niin kuka sen maskin takana oli aina ollut, joka oli mun serkkuni, joka on nykyään armeijan majuri, niin se oli vähän niin kuin, että no okei, nyt ymmärrän, miksi se oli vähän hän pissed off, kun hän on aina ollut vähän semmoinen, on vähän hän tulistuvampi ihminen, pitäisikö sanoa, että no, hän eläytyi kyllä hyvin rooliin ja pystyi pitämään pokka naamaa, kun mun joskus kuului, kun lapsi minäkin uskaltautui hänelle joskus laulamaan. Ja semmoinen asia, mitä mä aina mietin, että mietin sitä, että joku vuosi mä vielä olen ulkona katsomassa, kun se joulupukki tulee, kun mä halusin nähdä, kuinka se reki tulee taivaalta, koska siihenkin mä silloin on uskoin, ja sitten, että mä myös halusin joskus nähdä, kun se lähtee lentoon, kun joulupukki sitten lähtee. Silloinhan ei koskaan ajatellut just sitä, että jos joulupukki olisi oikea ja kävisi kaiken maailman lasten luona, niin miten sen tuli esimerkiksi laskettu, tai miten se ilmaistiin esimerkiksi tuossa Mikki Hiiri Olpakeran joulun mun tokassa asketissa, kun Max oli tutkinut asiaa, että joulupukin pitäisi käydä 1000 kodissa sekunnissa, ja vaan nykyään, kun lapsia on vielä enemmän, niin se olisi vielä niin kuin nopeampaa, että pitäisikö olla vähän yli, vielä jopa yli 1000 kodissa, tai no sekin vaan joku keskiarvo, että mutta vois niin olla nykyään vielä nopeampikin pitäisi olla, että oikeastihan se ei tosiaan olisi mitenkään mahdollista, ellei sitten he jotenkin aikavyöhykkeet ja se fakta, että jos jossain otetaan saapua 24, jossain 25 päivä auta asiaa, mutta se nyt on tuo keskustelu, kun on se nyt ei oikeastikaan tapahdu. Mutta tosiaan en koskaan päässyt näkemään sitä joulupukin rekeä, ja no, se varmasti johtuu siitä äkin, että yritettiin pitää huolta, että mä koskaan ole ulkona sille, no en mä nyt silloin ulos siellä koskaan mennykään, mutta voisin vaan kuvitella, mitä sillä olisi valta tulla, jos minä olisin ei ulos lähtenyt, rekeä olisi näkynyt missään ja olisi nähnyt joulupukin kävelemässä päin, niin saunarakennusta vaihtaa vaatteita, niin se olisi ollut varmaan aika murskaava kokemus. Ja itse asiassa olen myös kuullut sitä, että kun mulle yritettiin kertoa sitten, että joulupukki ei ole oikein, niin muistan, tai siis mulle kerrotaan, että en koskaan, tai että niin se olisi ollut mulle niin murskaava ajatus, että en olisi tahtonut uskoa koko juttua, koska mulla oli usko niin vahva kaiketi. Ja sitten itse en muista, että olisin sen niin huonosti ottanut, mutta ehkä sitten otinkin. Itsekin itse asiassa olen ollut joulupukin töissä. Joulupukin töissä vähän niin kuin se Mauri Kunnaksen tai se biisi tuossa joulupukkia noitarummussa. Mutta kahdesti olen esittäytynyt itse joulupukkina. Yhden kerran hän tuolla Porissa isoäidin luona, silloin kun hän oli jo vähän dementoitui semmoisena vähän niin kuin omana pikku hupailuna. Eihän varmaan edes tajunnut silloin, että se oli minä, mutta tuntui sitten kuitenkin tunnistavana niin silloin, kun parran otin pois sitten siihen loppuun. Mun ja kovasti hän keuskeli, miten niin kuin todella iloinen yllätys ja paras joulu ja näin, mutta varmaan sen oli valitettavasti vaan hourailua. Toinen kerta oli sitten muutama vuosi takaperin siskon lapsille silleen, että hän oli puku päällä ja pikaisesti vaan ovel jolla jätin lahjat ja sanoin, että pitää kiirehtiä eteenpäin, ja no ei se vissiin tarvitse heitä edes silloin siinä vaiheessa enää edes huijatakaan, että ainakin vanhempi heistä ja mamma nuorempikin silloin niin tiesi jo, että pukkia ei ole, mutta en sitten tiedä, hoksivatko se, että se olen minä. Kenties he hoksivat varmasti mielestä siinä vaiheessa, kun minä tulin sitten jälkikäteen he ovesta sisään ja miettivät, että joko se pukki täällä kävi, että sellaista. Mutta millaisia kokemuksia teillä on joulupukista? Oletteko kenties itse esittäneet tai oletteko tilanneet, että joulupukki esiintymistä, koska itse niin kuin koskaan tosiaan, kun meillä oli vähän niin kuin suvun puolesta silloin pienempänä niin oma pukki, niin ei koskaan tarvinnut mitään palvelua ostaa, mutta
niin, oletteko itse ollut joulupukkina? Miten uskoitte joulupukkiin? Miten saitte mahdollisesti tietää, että joulupukkia ei ole? Ja oletteko mahdollisesti joskus sitten, tai onko teidän perhe saadettu sitä, että ollaan tilattu joku jo näyttäytymään joulupukkina? Niin kerrokaa kokemuksista tänne ja seuraavaan kertaan.